No niin, eiköhän ruveta vetää tää homma sitten läpi. Anteeksi tässä tämmönen 5-6 minuutin myöhästyminen. Mutta ei se mitään! Jotkut suomalaiset olivat nimittäin nähneet tämän samaisen esityksen Italiassa, Veronassa, ja sen piti alkaa kello 7. No suomalaiset tietysti saksalaiseen tapaan meni sinne täsmällisesti, mutta siellä ei ollut ketään. 7:30 ei ollut ketään, 8 ei ollut ketään. 8:30 oli 15 ja 15:09 paikka oli täysi, ja kun kello mateli tuonne 9, niin Dario Fo itse tuli paikalle ja veti homman läpi niin, ettei tää 5-6 minuuttia näin suomalaisen mittapuun mukaan niin hirvittävä juttu oo. Ai te ootte tommosia. No ei se mitään, mulla on muutenkin tapana tässä alussa pitää semmonen 5-6 minuutin myöhästyminen. Nimittäin jos sattuu tulemaan liian kauan vauhtissa jutussa, että te sitten kuitenkin kestäisi tunti 5 minuuttia, kun mä luvannut, että kestää tunti 5 minuuttia. Joo. Ja näiden latteuksien jälkeen ihan totta, niin mä otan tän kellon vielä pois kädestä, ettei se lennä ketään kaunotarta päähän, niin kuin kerran melkein kävi. Joo. Pidäpä tossa noin ja pidät sitä loppuun. Pidät kunnolla sitten, muista sitten, etkä koske siihen, niin. Oli miten oli, arvoisa yleisö. Te tulette nyt näkemään esityksen nimeltä Mysteerio Buffo. Ja musiikki lähti siellä säälittävästi soimaan. Mysteeri eli mistero on sana, joka tunnettiin jo 2. ja 3. vuosisadalla, kun tarkoitettiin pyhää näytelmää, toisin sanoen esitystä, joka saa aiheensa Raamatusta. Buffo tarkoittaa koominen, groteski ja Mysterio Buffo pyhän näytelmän koominen versio. Tämän kaltaiset esitykset olivat hyvin suosittuja keskiajalla ja nimenomaan katolisessa maailmassa. Ja niitä esittivät yleensä kiertävät näyttelijät, ilveilijät, italiaksi giovare. Nämä esitykset pitivät sisällään hyvinkin voimakasta yhteiskuntakritiikkiä, ja niinpä kirkko sitten 1464 meni ja kielsi nämä esitykset. Mutta saksalainen ilveilijä Hans Holden meni vielä vuotta myöhemmin ja esitti sellaisen ilveilyn kuin kuningas Davidin juomingit, ja niinpä hänet sitten poltettiinkin roviolla. Nämä nyt nähtävät 4 Dario Fon keräämää ja sovittamaa tekstiä ovat kaikki peräisin sieltä keskiajalta ja perustuvat vanhoihin legendoihin ja mysteereihin. Ensimmäinen numero on nimeltään Kaanaan häät. Siinä on 2 roolihenkilöä, enkeli ja humalainen. Enkeli tai pikemminkin arkkienkeli, joka haluaa esittää pyhän näytelmän prologin perinteiseen tyyliin. Ja humalainen rontti, joka haluaa tuhota hänen esityksensä kertomalla juomingeista Kaanaan häissä. Minä esitän nyt nämä molemmat roolit yksinäni. Eikä se tällä kertaa johdu minun liiallisesta esiintymishalusta, vaan me kokeilimme tätä 2 näyttelijällä Esko Salmisen ja Marlon Brandon kanssa, mutta siitä nyt ei kerta kaikkiaan tullut mitään. Kaikki kunnia Eskolle ja Brandollehan sitten kävi niin, että sehän ei enää mahtunut studio-ovista sisään. Ja mitä me huomattiin, että kaikki tekstit, nämä on tarkoitettu vaan yhtä näyttelijää varten. No niin, oli miten oli. Kun olen täällä, olen enkeli ja käytän hienostuneita aristokraattisia eleitä. Ja kun olen jossain täällä, olen humalainen rontti. Kaanaan häät. Kuunnelkaa, hyvät ihmiset. Haluan kertoa teille tosi tarinan, joka alkoi... Kato nyt. Että kehtaa. Enkusi. Munkin nimittäin tekis mieli kertoa teille yhdestä riippireissusta. Hiljaa! Et sinä puhu! Juu, ei, mun tekisi vaan mieli kertoa. Hiljaa! Et sinä puhu! Onko tää nyt selvä? Joo, ei, mutta mun tekisi hiljaa. Minun täytyy tässä pitää esipuhe, koska olen esipuheen pitäjä. Hyvät ihmiset, kaikki mitä me tulemme kertomaan on totisinta. Totta kaikki löytyy kirjoista ja evankeliumista.
Mikään siitä, mikä tuodaan esille, ei ole mielikuvituksen tuotetta. Munkin nimittäin tekis mieli kertoa, eikä sekään ole mitään mielikuvituksen tuotetta. Mulla oli nimittäin kerran hieno känni. Niin hieno känni, että mä ikimaailmassa juo enää itteeni känni, ettei tämä hieno känni unohtus. Semmonen känni, kuulka, hiljaa, et sinä puhu. Onko tämä nyt lopultakin selvä? Juu, ei, mutta kato hiljaa. Hyvät. Hyvät. Hyvät ihmiset. Kaikki mitä me tulemme kertomaan on totisista. Totta kaikki löytyy kirjoista ja evankeliumista. Se vähäinen mielikuvitus, jolla me olemme halunneet höystää tätä juttua. Tämän jälkeen muuten mä sitten kerron teille siitä hienosta kännistä. Senkin kutare! Mitä? En mä nyt mitään tehnyt. Miten nyt pikkusen sormella Niin, ei sormellakaan. No, mutta eihän mä nyt sormella mitään meteliä pidä. Pidät? Pidät sinä sormella melua? Ai, minä muka pidän sormella melua? Ei pidä paikkaansa. Ei pidä paikkaansa. Kuunnellaan. Kuunnellaan. Ei mitään. Kuunnellaan. Tää? Niin. No härski juttu se oli heijaa siellä. Että kehtako. Mä taidan todella olla päissäni. Voi neitsyt Maria sentään. Katsokin, että häivyt pois tältä näyttämöltä. Ei siis minä. Totta kai mä häivyn, jos sä talutat mua. Kato, mä oon niin kännis, että mä en saa töppöstä toiseen eteen tai mä kaadun maahan ja kuonnovajoa, mutta enku hei. Taluta mua, niin mä sitten kerron sulle siitä hienosta kännistä. Minua ei kiinnosta sinun humalatilasi. Ulos! Ulos! Tai minä potkaisen sinut ulos! Ai sinä muka potkaisit minut ulos? Niin juuri. Minä potkaisen sinut ulos! Kuulitte sitä? Tässä nyt sitten on vihdoinkin se enkeli, joka haluaa potkaista minut ulos. Enkeli, joka... Jumalauta. Tule salavokokko. Potkaise mut ulos. Mä kynin susta höyhenet niinku kanasta. Persulatkin takapäästä. Tule salavokokko. Apua! Älä koske minun. Apua! Sekin murhaaja!